Jaa, mitä siellä on tekeillä? Tämmösiä tukivarsia tuli jotakin. Aivoon tuo ääni. Kaikille. Joo, mitä ei kannata. Toi huono olo moneksi päiväksi. Ei mene niistä Kaikkia numeroita. Eikä me niistä perusteta. Mutta avataanko kohtuu nätisti ne, jos ne ei sovi? Miksei nää sovi? Sopiihan ne. Se on numero 6. Joo. RC-auton tukivarrettu taas. Oo. Niin, mutta Ilman, kun ne oli niin halava. mistä sä tiedät, miten tämä tulee? Joo, mutta se ei lukenut yhden suheen yhteen, kun ne tilattiin. Niin. Jaa. 1, 6. Vai mitä ne on? Onko se kelkka semmosessa kunnossa, että sinne voi laittaa tuommoisia osia? Melkein. Onko Teemu? On. Vähän se vaatii sähköhiiren paskaa vielä. Vähän joo. Luokattoman hyvää saa. No se ei oo ensinnäkään suora sakko muriikka siellä. No, mutta on se siellä, että kyllä se kartanin lähtö näyttää eteenpäin kuitenkin. Näyttää, mutta muutenhan se ei oo. Joo. Niin kato, haittaako vaikka tuo lyhykkö, tää on tämmönen erilainen tämäkin. Tuleeko se ero siinä? Häh? Anna se kuva. Miten ne on muuttanut auton rakennetta? Kaipaatko ohjeita? Miksi pitää olla tämän röpeilön päällä? Ei kuvaajalla voi olla mielipiteitä tämmöisessä asiassa. Se on aivan erilainen tuo napan, eikä? Joo, ei. Reki onlinein myyntiin. Tori.fi, find it. Ei kyllä Reki online, joo. Ehkä paras se on. Joo. Keltainen pörssi. Jos siellä jotain true-harrastajia. Kyllä nämä on paljon niin heppasemman näköiset. Jättilinta tai johonkin betoni siinä. Sitten vain käydään kurkkimassa, mikä numero sieltä meni koukkuun ja lisää ostoskoriin. Meneekö se niin? Niinkö se menee? Mutta ota tästäkin selvää, onko tämä 9 vai 6. Ei tiedä. Ei sitä tiedä. No tänne tulee 6, niin tänne tulee 6 kanssa. Niin se on sama osa. Ensimmäisenä rälläkkä ja hitsi siihen. Joo, niin joo. Tuliko näihinkin pultit? Sitten ne ei ollut aivan A1. Ei. Se on kiristetty. Sitten mikä tulee mihin? Niin, mä en tiedä, ne aukoo kaikki. Sittenhän nuo meidän satulat ei passaa tuo. Miksi ne ei passa? Mitkä huokat? Häh? Siksikö ne on joku semmoset rasemallit, mitä ne yleensä käyttää näissä. Ei varmaankaan vakiosatuloita. Olisiko näin? Ei, kyllä sillä vakiokin. Se vaan on semmonen homma, että monilla on rase. On. Jarrut. No joo. Ja tässä noomata. Oli joku semmonen juttu, että ja tässä noomata. Joo, se. Nämä tulee tänne viereen. Nyt ollaan tuossa kohtaa, eli kolkki väliin. Tämänkin voi tehdä vähän vaikea, en tiedä. Ei varmaan. Ei, mä uskon aina. Mä ainakaan keksi, että miten tekis vaikeammin. Ei tää voi olla näin päin. Miksi sä laitoit sen niin päin? En mä laittanut sitä niin päin. Onhan se noin päin kuvassa. Onko? Oh. Mutta voi käännellä. Mä sanoisin, että ehkä se tulisi kyllä. Mitenhän tämä voi passata sinne? Eikö näin varmaan. Sitten yksi vielä puuttuu.
Kyllä mä On tuo hieno keksintö. Kyllä mä tuommoisen tekisin. Niin mitä? Tekisin tuommoisen. Helposti. Tämmönen plastikki sitten laitetaan sinne. Siihen valmiiseen produktiin. Valmiiseen tuotteeseen? Joo. Tulee hyvän näköinen. Tulee. No miten sä jatkaisit tämän projektin perille saattamisessa. Niin. Tänne pitäisi valohaa jotenkin. Joo. Se on varmaan ensimmäisiä. Tai luukun muodostaminen oikeaan malliin. Ja sitten piirtää täältä näin. Mitä mä sanoisin? Haittaa. Ei haittaa, kyllä se maasku Riittää. menee tähän viinan kyllästämähän vyöhön. Niin sä rupeat niinkö... Eletään tiukkoja aikoja. Oi. Ei oo rahaa ruokahan, niin näin se joutuu. Kiristetään vyötä. Suolepello. Pitää saa kiintiämmälle. Älä poraa mahaa, tulee maitua. Maksahan reikä. Ottaako? No, taas tuli hyvä. Sillä viikon päri. Tai sitten tää vyö venyy. Jette, kun tuolla on paljon hyviä IP-ruuveja. Kuulitko Kallekin? Kallekin oli heti, että... Että IP-ruuveja pitää Niin, se saada. aivan silmät kirkastuu. Tuohan on maassa aika reilusti. Onko? Oh. Tässä näin. Joo. Sitten Mihin sä kaipaat? mä vähän askartelen. Millä on hyvä askari? Mikä tätä ahistaa? Se on letku välissä. Se on semmonen vetävä. Vetävä, joo. Nostava tai vetävä. Oho. Koska miksi mä rupesin yrittämään tämmöstä, joka painaa 14 kiloa, niin yrittää asentaa tuon. Ei kannata. Sehän ei onnistu kuuna päivänä. Ei kuuna päivänä onnistu. Mä ajan sen takia palasin, kun mun on hirveän vaikea saada tätä, kun tää painaa 20 kiloa, niin saa tätä tänne. Kysymys oli siis, että kuuma ilmapuhaltimella vai rälläkällä? Niin, Lasirirrotus. niin. Rällä. Ehdottomasti. Joo. Tyhmä kysymys. Kerran semmonen on. Ai meille työkaluessa sitten nää uusia pikkurälläkän laikkoja. Säästää nyt tässä samalla lailla kuin nuo aivokirurgia hommat ja nuo, että lyö virrat tuonne ja Teemu operoi koko ajan sitä ja pitää säilyä ne valot tuolla. Niinkö ne tekee? No sillä lailla niin sun pääkoppaa ruvetahan poraahan, niin sun pitää tehdä koko ajan jotain. Ja sitten kun liike lakkaa, niin meni ohi. Oho, joo. Eikö se ole liian hyvä? Ei, kyllä nyt vähän kolovilla juottaa takaisin. Okei, piirilevy. Hyviä komponentteja. Roskiin. Se tuli muuten kipinäkin. Jostakin välistä. No sen takia, että on vähän epäsymmetrinen, kun mä istun. Mä poistun täältä. No niin. Täällä ollaan edetty jo sähkötyövoi hommiin. Siinä on Taiwanin poika vähän tinaillut. Oh. Oliko tää Made in Taiwan? Oli. Yhtään se ei keventynyt vielä. On lenkki. Ei, kun niinku yhdellä... Mä väitän, että yhdellä niinku kokonaisella, eli... Tämähän on yksi kokonainen, jos tämä on ollut kato näin.
Joo. Joo. Sovimma niin. Joo, kyllä se oli näin. Sehän tuli kato se... Stressilevyn verran. Niin kyllähän tässä ja, on. Niin, kertaa 2. Ne 2 kertaa kato. Jos se menisi kerran vaan, mutta kun se menee, niin se molemmat... Toi on pitkää matikkaa. On. Se on. Tätä Mä en ollut kyllä Jokivarren yliopistossa ei ole opiskeltu. Tätä että voi mennä 2 kertaa. Jos se kiertää lenki. Joo. Eli tämä ei riitä silloin. Se oli savolainen supersankari. Tuliko? Vituiks män. Matto puukko sieltä selkästä takaa, milvaukelainen. Ja Kallelle säästä nuossa saa laittaa johonkin arkistoon. Tehdään facelifti. Siis kyllähän ne saa takas toimii vielä. Joo, periaatteessa. Sitä mä vähän niin kuin sä mietinkin, että... Jos ei ne, se ei oo mistään muusta. No niin, nyt mittaa. Mihin? Niin, nyt haluaa. Noin. Mutta mihin se niinku, mistä me niinku lähetään? Tuosta nurkasta. Mutta kun tämä nyt ahistaa tuonne. Sä lopetit sun painiuraa heti huipulla. Se on lamppu. Mikä? Oliko lyömätön konsti? En tiedä. Siisti kumpparit. Sulla on Veikko housut väärinpäin. Mitä? Tuomio? No mä olisin halunnut, että se mitta olisi ollut toisinpäin. Kun tuolla oli vähempi ja tällä oli enempi. Joo. Millä lailla? Vinpulletin. Miten se täällä on? Sitä ei saa vaan Kallelle sanoa. On se sinun pakki. Kalle, mikä on mielipiteet Finpulletista? Hirveintä paska. No. Ota tämä pakki. Ota vaan. Tällä mä kasaan tää auto. Joo, uskon. Se on jääks kiinni tuo. Kyllä se aika hyvin pysyy. Oikein hengitä sinne päin. Opeeta. Muretaan ne 4 purkkia Okei. takaluukkuun. Tehdäänkö niinku sinä ja isästäkin teitte? Joo, tässä nyt on vaan kiistely, että kumpi on nopeampi, kun sinne pitää olla nopea kaveri. Retki kirveellä kylkeen. Joo. Finpullet, teekö tuohon laittaa se? Joo, se on aivan turha laittaa. Höpö. Voi. Kallella jotakin patoutumia tuota Vinpullettia kohtaan. Sä et tiedä niin paremmasta vielä. On Se on hienoa. pikaliiman irvikuva. Joo. Tästä. Joo. Se on muissa ollut tuolla. Pikku dörödoos. Tuo törröttää vielä tämä. Joo, se saa törröttää. Tääkin törröttää. On pikku töröt noin. Joo. Ja sitten kun se on uretaan, niin mä ajan rälläkällä se auki sieltä. Mäkin urakaan olisi voinut melkein tehdä laheesa. Minkä se teki se RVP siellä se. Tää on aika lailla sama homma. Tupakki koppi Joo, sitten se olla. olisi ollut kans. Joo. Rauhveltti. Onko se sitä tuninkia? Tuuninkia. Tää on Se tuunik. kapteeni ja kylykehen, niin se olisi. Tuning-lähteiden alkujuuri. No voidaanko tehdä se? Nyt olisi niinku hollilla kaikki. Siis se pitää peittää tuolla tuo lattia. Joo, ja tämä pitää teipata umpehen nämä kaikki. Töttöliimaa. Töttistä.
Pitääkö sä tehdä semmoset arvoja? Kalle approach. Se voi sanoa. Jatka. En tiedä. Sinne tulee urtsu taakse. Tuleeko? No periaatteessa tulee. Tähän meidän sai... Joo, teet semmosen tiukan siihen, niin... Pikkusen hanskalla. Kitataan kuitenkin. Säätöpalat meni. Voi että. Elämän kevät. Nyt ei kyllä näe enää. Ei näe, mutta ei meidän tarvikkaan nousua. Siinä on fylliä jo. Älä... Ei se kuulu siihen, se on tuossa selvä. Tuo pultti kuuluu. Se mä kiersin. Jos tämä me sitten hitsataan, haetaan muotoisella. Yhdestä kohtaa se jää vähän pullottaa. Joo, mutta sä sitten kitillä saukottaa tuonne. No niin. Kauhean helpon kuulosta. Niinkö? No. Täällähän on sulle fylli. Niin on. Laitetaan vähän Älä kiusaa. virolaista uretaan. Mikä se on viroksi? Uritaan. Ei kun sitten jää aina viimeinen. Tuonne vähän täytettä. Kun mitata, mikä Katoin vaan, että se on metrian tuo osa vetoakselista tuo just. niin tietää sitten, kun vetoakseli oikein hukassa, Nee. niin tuolla täytti metrimitalla, että metri eteenpäin puskurin nurkassa. Kyllä te olette tyhmiä. Ei, mä tiedän, että olipa olleen tyhmiä. No sinne tänne uretaan. Se ei noussut ylemmäksi tuo nosturi. Nouse. Mutta mä yltäis laittaa sitä. Aloitetaan jostakin. Lykätään sitten kaikkia välissä. Nyt tulee tuninki. Nyt alkaa sotkeminen. Joo, ja sitten nyt kun mä sotken tänne, niin tämähän tippuu tähän suoraan. Miksi ei Kalle tuonut sitä toista pahvin möttiä? Joo, tukossa. Mikä tässä on tapahtunut? Mistä tätä ajetaan? Pitääkö se olla ylös alas? Joo. Kyllä se nyt menee sille kirvestaktiikalla. Kyllä tää menee, koska... Mikä tätä vaivaa? Siinä on joku lapsilukko. No kun mä kans rupesin epäilemään, että... No nyt. Se oli jumis. Voiman puutetta. Tuleeko hyvä? Joo. Kunhan se nyt vaan pysyis niinkö... Paikoilla. Niin. Sehän tässä on niinku... Sitä me haetaan tässä. Tulee kunnon widebody. Mä laitan aluksi tänne sisäpuolelle, sitten mä laitan ulkopuolelle. Oota, lykätään tätä pahvia vähän. Älä laita liikaa, kun se ei saa paisua niin kuin... Kyllä sitä pitää laittaa. Hienosti ottaa tuohon. Ottaa ton paskaa. Se oli kyllä parasta mitä rahalla sai tuolla. Niin oli. Sitähän mä tilasin. Onko tää sitä tuninkia? Oh. Tänne pitää laittaa enemmän, se ei pysy. Miksi täällä on lankku? Se pitää sitä kulumaan siellä. Ei tämä pidä mitään. Oi. Miksi se on?
Rupeaa tarkenee, kun eristetään tämä. Joo, se on Suomen lainsäädäntö estää meitä toteuttamasta Itseämme. Kyllä me tehtäis. Ei oo osia. Ei voi tehdä. Mitä vailla? Kiertokankia, stressilevyä ja Sen semmoista. eipä oikeastaan muuta. Muutama prikka. Mitä teet? No, yritän löytää pyörälaakereita. Mistä sä tilaat? Leveys 2, 50 milliä. ON numero Toyotan 903 694 3005. Se on just se. Mistä tilaat varaosia? Olisiko se Autodokilta? Mutta voitaisko me löytää tuota ON numero? Ei. Kyllä aika ryöttäsiä. Tilailen tässä Autodokilta varaosia. Mitä osia? Takapyörän laakerisarjaa. Tuleeko sieltä nopea? Onko siellä paljon niitä? On täällä useampia vaihtoehtoja. Täällä lukee vain, että R. Eli Onko right. se rear? Joo. Kyllä nämä menee vielä. Puretahan ja uudet vasuliinit tuonne. Tää on just se, kyllä, 80. 8G. 8G. Tää on 8G. Ja 4G5. Kyllä se on tuo. Tilataan nuo. Henuhe. Otanko SKF? 59 €. Löytyykö Sipala. halvempi? Löytyy 38. Ei pysty. Taka-akseli SNR pyörän laakerisarja taka-akseli 38 €. 2 vuoden takku. Kuka niissä pooreissa sitten eroo, kun mennään tehokkaampaan malliin ja muualle? Siis sähän prässäät tuo vanhaa. Ja siinä poorit silloin voi muuttua. Okei. Onko ollut arporisti hommissa tänään? En oo. Miten on muhia täynnä? Onko? On. Ollut koko illa. Missä- Onko se muha? Misähän mä oon könyn? Mikä tää on? Härveli. Hän kuuluisi olla täällä. Niin. Hän. Onko hän aika korkea? Hän Näin on. se voi mahtua tuon. Siitä puuttuu vielä yksi kikkare välistä. Kikkare! Kikkare Pofinska. Peltola. Mitä täällä värkätä? Kaikkia osia kahtella. Mitä tilattiin? Tilattiin Autodokilta kuule pyörälaakerisarjat. Työsylinteri Brembo alumiininen. Sitten tilattiin Obel Zafir sähköhydraulinen pumppu. Ja nyt on sitten hakusessa niin Välikikkare. välikikkari. Mihin? Turbokompressius. Turbokompressori. Tumbro kompressor. Se on niinku tuohon noin. Pitäis käydä Kaanialla harrastamassa teollisuusvakoilua. Jaa. Sieltä näkis tuo. Välikikkari. Niin. Miksi se tarvitaan? Jos me Siinä on sähköisesti. jonkinnäköinen ohjaus tuossa turbossa. Nytkö siinä ei oo? No semmonen ryssän patentti. Ei aja asiaansa niin sanotusti. No, Kalle. Siistipäs suus. On se vähän ajanut kyllä. Ei hävisti, mutta Eikö? ei se tee. En mä tiedä, onkohan tuo joutunen tuo laite? Se on jonkun verran kamala paketti. Pitääkö se sitoa jotenkin sitten pyöräkaariin? Tulee vällistä läpi. Joo. Siihen voi tehdä jonkun skuupi. Mistä sä löysit semmoisen kuvan, kun sulla oli siinä? Niin
Mie pistin hakusanoiksi. Turbokikkare HE551. Ei hermotta. Onko palkitsevaa? Ei ole. Mä haluaisin kitata jo. Toisiko paljon kittiä? 8 kiloa. Paljonko? Häh? 8 kiloa jauhekittiä. Okei. Sekoitaan veteen. Niin semmonen säkki. Ja sitten mä toi 16 karkeuksinen, semmonen hioma kivi. Okei. Sillä mä lähden tekemään. Millä lattioita ja betonia. Okei. 25 kiloinen säkki, niin rappauslastiota. Sillä lähden. Tulee varmaan hyvä. Tulee varmasti. Korjasin lakaasukoneen, sä olisit halunnut ostaa sen heti. Miksi mä olisin halunnut ostaa? Sulla on jo fetissi. No kyllä, jos on hyvä lakasu. Rikkinäisiin lakaasukoneisiin. Joo, mutta se pitää olla rikkinen. Siis mutta sä korjasit sen? Kyllä. Ei se kiinnosta mua pätkääkään. Sillä pitää olla jotakin osia puuttua, mitä ei saa niinku maailmasta. Joo. Ja sitten pitää saada se, että sen saa itse tehtyä se osa. Kaikki nilfiskit vain tänne, mitä löytyy. Kyllä ehdottomasti. Mä kyllä teen niistä.